Tervetuloa Menestystä etsimään. Mä oon Antti Pietilä ja tänään puhutaan yritysjärjestelmistä ja softabisneksen liiketoimintamalleista näihin liittyen. Mulla on taustattomassa keskustelemassa Software Finlandin entisen ohjelmistoyrittäjän, hallituksen puheenjohtaja ja Avoin Systems Oyn toimitusjohtaja Pekka Valkama. Tervetuloa showhun, Pekka. Kiitos, Antti. Mennään asiaan. Tänään puhutaan yritysjärjestelmäkontekstit, rajataan vähän sitä softakenttää ja käydään läpi näitä eri liiketoimintamalleja. Me ollaan kumpikin aloitettu Microsoft, voisi sanoa ekosysteemissä näin, niin kuin sulla on parikymmentä vuotta takana ja nyt sä oot siirtynyt avoimen lähdekoodin puolelle. Voisi taustoittaa vähän näitä eri malleja ja näiden niin kuin dynamiikkaa, kun tuntuu, että niin kuin avoin lähdekoodi, niin on enemmän niin kuin uskontokysymys, kummallekin puolella ollaan sitten niin kuin asiakkaan tai toimittajan puolella. Ja näin he ei kuitenkaan ole. Ja voitaisiin puhua myöskin työpäiväkokemuksesta, mitä tulee niin kuin yritysjärjestelmiin liittyen. Käydään vähän avoin systeemi, käydään sun taustaa läpi. Mutta ehkä sellaisena yleiskattauksena tästä, että mitä jokaisen johtajan on hyvä ymmärtää softa-bisneksen toimintamalleista, mitä tulee niin kuin yritysjärjestelmiin. Just näin. Ja tämä kuulostaa juuri oikealta ja tärkeältä aiheelta. Eli mä allekirjoitan tuon kyllä täysin, mitä sanoit tuossa, että kun puhutaan tavallaan kaupallisesti lisensoidusta ja lisensoiduista ohjelmistoista tai sitten niin kuin tavallaan avoimen lähdekoodin puolesta, niin ihmisillä tuntuu olevan jotenkin sellainen halu tehdä vastakkainasetteluja ja tavallaan sitten kun katsotaan sitä aihetta ihan niin kuin oikeasti sitten niin kuin siitä näkökulmasta, että mitä ollaan tekemässä, niin nämä vastakkainasettelut on turhia. Mun mielestä on erilaisia toimintatapoja, jotka soveltuu erilaisiin tilanteisiin ja molemmista maailmoista löytyy loistavia ratkaisuja. Et kyllähän, jos nyt tästä aiheesta tosiaan niin kuin miettii, että mistä nämä asiat niin kuin oikeasti koostuu, niin oikeastihan sulla on toisaalta jotain koodia ja sitten sulla on jonkunnäköinen sopimuspaperi, joka määrittää, että miten sä asiakkaana saat sitä koodia käyttää. Se on sitten ihan riippumatta siitä, että onko se jonkun kaupallisen toimijan tai sitten avoimen lähdekoodin toimijan toimesta tehty paperi. Tämä on se perussetappi kummassa tahansa. Ja molemmista löytyy hirveän paljon eri variaatioita. Molempiin liittyy hirveän paljon erilaisia asioita, mitä päätetään. Mutta että, jos sulla on toimittaja, yritys, jonka kanssa teet yhteistyötä, niin kyllä sen yrityksen tehtävä on pystyy niin kuin kertomaan sulle ihan päivän selvästi, että mitä sä saat tehdä ja mitä sä et saa tehdä, ja se on siinä. Mun mielestä vastakkainasettelu on turhaa. Käydään vähän läpi myöskin taustaa. Entinen ohjelmistoyrittäjät ja nyt nimenmuutosprosessi läpikäyvä Software Finland. Eli tämä Software Finland on toivon mukaan siinä vaiheessa, kun episodi menee ulos, niin ehkä jo PRH:n hyväksymä, yhdistyskokouksen hyväksymä se on jo. Ja sä oot nyt ollut hallituksen puheenjohtajana mitä, 6 vuotta? Kuudes kausi lähtee nyt just liikkeelle, kyllä. Joo, tosiaan niin kuin nimenmuutosta ollaan tässä puuhaamassa ja tietysti niin kuin yhdistys on varmaan monille tuttu, eli tämä Suomen softa-alan tekemisen tavallaan mahdollistaminen on semmoinen juttu, mitä pyritään saamaan aikaiseksi yhdistyksen puolella. Eli itsekin tietysti tiedät hyvin, kun olet hallituksessa pitkään ollut siellä. Eli tavallaan meillähän on se usko, että niin kuin digitaalisissa ratkaisuissa niissä on vastaus aika moneen asiaan. Eli ihan maailman laajuisesti pystytään isojakin ongelmia ratkaisemaan sillä, että tehdään softaa, pystytään auttamaan esimerkiksi ilmastokysymyksiin ja muihin vastaaviin juttuihin. Ja kyllä meillä Suomessa on tosi hyvä osaaminen tähän, ja mun mielestä meidän niin kuin, valtiona pitäisi ottaa meidän nuppilukua isompi siivu tästä globaalista softamarkkinasta, ja se lisää hyvinvointia Suomessa. Ja tosiaan niin kuin nimenmuutosta ollaan tässä tehty, ja itse asiassa tässä syksyn aikana on ollut 2 nimenmuutosta, eli avoin.systems niin ikään muutti nimensä tuoreesti, eli tämä on vähän niin kuin ollut tämä syksyn trendi tässä. Rebranding. Kyllä, juuri näin. Sulla on itsellä puhutaan sen verran avoimesta systeemissä, te teette ERP
ratkaisuja avoimen lähdekoodin päälle. Sä oot ollut hallituksessa, eikö niin olisi hallituksen puheenjohtajana aikaisemmin? Mä olin hallituksen jäsenenä hallituksen keväästä jäsenen, asti. Joo, ja nyt siirryt toimitusjohtajaksi. Sitä ennen sulla oli pitkä tausta, sininen meteoriitti millä? Meteoriitti ja valo. Ja eli niin kuin Microsoft leiri yritysjärjestelmiä, mutta enemmän siellä niin kuin sisäisen viestinnän puolella, eiks niin? Joo, siis sanotaan, että niin kuin sisäinen viestintä, joo, digitaalinen työskentely, just näin, ja jokuhan on tästä vähän irvailut, nimenomaan tässä vastakkainasettelun hengessä, että on hypännyt niin kuin toiselle puolelle, kun on niin kuin Microsoft skenestä hypännyt sitä avoimeen lähdekoodiin, mutta oikeastihan nämä menee molemmat käsi kädessä, ja myös sieltä Microsoftin puolella on paljon tehty viime vuosien aikana erilaisia avoimen lähdekoodin juttuja, ja näissä ei niin kuin sinällään ole mitään tavallaan tässäkään mielessä vastakkainasettelun tarvetta. Mutta just niin kuin sanoit tuossa, tehdään avoin.systemsillä, mukava nimi sinällään, kun se voi kirjoittaa selaimen osoiteriville suoraan, niin tehdään liiketoimintajärjestelmiä, eli niin kuin kokonaisvaltaisesti verkkokauppa toteutuksista ihan sitten asiakashallinnan ja varastohallinnan ja muiden niin kuin yritysfunktioiden kautta sitten siihen, että asiakkaalle menee lasku. Ja tosiaan niin kuin asiakaskokemus ja työpäiväkokemus teemoina on niitä, minkä puitteissa edelleenkin teen hommia. Ja jos nyt teknologioista nopeasti mainitsee, niin tosiaan WordPressia ja WooCommercea siellä webipuolella ja sitten Odota siellä ERP-maailmassa. Jos ajatellaan yritysjärjestelmiä, ajatellaan nimenomaan ehkä enemmän ehkä ERP-kontekstiin, mutta ehkä laajemminkin, niin meillä on tosiaan sanat kolme päästrategiaa, jos asiakasyritystä ajattelee, on se, että me rakennetaan tai hankitaan järjestelmä jonkun kaupallisen alustan päälle, me hankitaan avoimen lähdekoodin ratkaisu, tai kolmas on, että me hankitaan pilvipohjainen ratkaisu, ja ehkä itse edustan tässä niin kuin SaaS Finlandin vetäjänä sitä pilvinäkemystä, mutta se, että pilvipohjaisten järjestelmien rajoitteet on siinä konfiguroitavuudessa usein, että niitä ei saada taivutettua niin monipuolisesti, tai jos saadaan, niin silloin ne vaatii aivan yhtä monimutkaisia käyttöönottoprojekteja, ja SaaS-yrityksessä ehkä perinteisesti ei ole ollut kovin halukkaita rakentamaan niin kuin raskaita konsulttioperaatioita. Se vie sen niin kuin kasvumahdollisuuden. Sen takia näissä niin kuin monimutkaisissa järjestelmissä niin edelleen niin suurin osa pyörii jollain lailla niin sanotusti on-premises-pohjaisilla ratkaisuilla, webisaitit, verkkokaupat ja niin poispäin, niin vähänkin isommat niin on usein niin kuin muita kuin puhtaasti pilvipohjaisia. Ja jos ne on pilvipohjaisia, ne on usein niin kutsuttu private cloud, että sä oot kuitenkin saanut sen koodin käyttöön. Silloin me puhutaan siitä, että se koodi on lisenssoitu. SaaSissahan koodia ei lisenssoida, koska sä et koskaan saa sitä koodia käteesi. Mutta näissä kahdessa muussa mallissa, niin sä saat koodin käteesi, mihin sä sijoitat, on sitten toinen kysymys. Mutta Joo. Ja mä ehkä nostasin tuohon vielä sitten neljännen rinnalle, eli tavallaan näiden edellä mainittujen yhdistelmä. Mm. Eli nyt kun katsotaan vaikka nyt omasta näkökulmasta, niin tavallaan historiassa ja nytkin, niin me rakennetaan meidän omia tuotteita tietyn platan päälle. Ja se platta voi olla kaupallisesti lisenssoitu, tai sitten se voi olla avoimen lähdekoodiplatta. Mm. Ja tavallaan ehkä se pääpointti siinä kuitenkin on se, että et jos sä oot suomalaisen, erityisesti niin kuin PK-yrityksen edustaja, niin se, että sä pystyt hyödyntämään jotain olemassa olevaa koodipohjaa, niin se auttaa tosi paljon siinä, että miten kattavia ratkaisuja pystyt tarjoilemaan omille asiakkaille. Eli tavallaan ajatuksena se, että sulla on tietty oma tällainen huippuskillsetti, johon haluat keskittyä, ja sitten sä käytät siitä ympäriltä. On se sitten Microsoftin tai avoimen lähdekoodin tuotteita sen oman ratkaisun osana. Ja siis se, että avoimessa lähdekoodissakin tietysti sulla on erilaisia lisenssimalleja. Jotkut lisenssimallit vaatii, että jos sä käytät meidän koodipohjaa
ja sä teet jotain siihen päälle, niin sun on pakko tavallaan ne omat tuotokset antaa sitten sinne myös muiden käytettäväksi. Mutta ei tämä koske kaikkia lisenssimalleja. Eli sulla on myös yhtä lailla, että jos asiakasyritystä pelottaa tämän kaltainen ajattelu, niin sulla on lisenssimalle, jonka puitteissa sä pystyt hyödyntämään sitä niin kuin avoimen lähdekoodin pohjaa, mutta sä pystyt rakentamaan siihen päälle sitten omia tällaisia vain sun yrityksen ratkaisuja, jos ne on sellaisia aihealueita, mitkä on esimerkiksi superkriittisiä sulle. Eli tavallaan tämä, että kyllä erilaisia toimintatapoja löytyy ja yhtä lailla sitten, jos katsotaan sitä niin kuin kaupallisesti lisensoituja tuotteita ja ratkaisuja, niin sieltä yhtä lailla sulla on niin kuin sopimusteknisiä valintoja. Mm. Esimerkiksi asiakaskeskusteluissa voidaan puhua siitä, että no, kuka omistaa ne tuotokset. Onko se sellaista kamaa, että se siirtyy asiakkaan omistukseen vai onko se sellaista kamaa, minkä toimittaja omistaa. Asiakkaalla toki aina on käyttöoikeus niihin ratkaisuihin, mutta kuten sanottu, niin tämä niin kuin, musta tämä ei ole niin kuin mystiikkaa. Tämä on ihan niin kuin tavallaan tämmöisiä ratkaisuja vaan eri asioihin ja oikeat toimintatavat löytyy kyllä. Meidän näkökulmasta niin se, että käytetään sitä avoimen lähdekoodin pohjaa, niin mahdollistaa sen, että me pystytään niin kuin kustannustehokkaasti oikeasti sit myös PK-yrityksille tarjoilemaan erilaisia ratkaisuja. Ja se oma lähestymistapa on se, että myös itse kontribuoidaan. Mm. Eli voidaan tehdä asiakkaille pelkästään asiakkaan niin kuin käyttöön ratkaisuja, mutta sitten halutaan myös niin kuin tavallaan, koska se on oikein tietyllä tapaa, niin tuoda myös omaa kontribuutiota siihen niin kuin muiden hyödyntämään avoimen lähdekoodin alustaan siltä osin, kun nähdään niin kuin järkeväksi. Suurempi mietintä varmaan liittyy siihen, että jos sä oot tekemässä tuotetta, mutta silloin kun sä oot niin kuin normaali loppukäyttäjä ja organisaatio, niin sä oot kehittämässä sun liiketoimintaa, sä et ole lähes softabisnekseen, niin silloin noilla malleilla ei ole niin paljon väliä, millä menee, kunhan ei niinku oikeastaan missään mallissa kävele ansaan. Jokaisessa on omat ansansa. Ja tänä päivänä integraatioilla hyvin usein nuo järjestelmät kytketään toisiinsa. Ja vaikka sulla olisi sitten avoimen lähdekoodin lisenssimalli sellainen, joka vaatisi sun jatkokehityksen julkaisun niin kuin, myöskin avoimena lähdekoodina, niin tänä päivänä aika paljon voidaan tehdä niin kuin boksin ulkopuolella apien kautta, jolloin sä et ole taas, kun sä et tee sen softan sisällä asioita, niin sun ei tarvitse julkaista niitä. Eli mahdollisuuksia on paljon mun mielestä ehkä just se olennainen asia on tässä tämä niin kuin sekakäyttö tänä päivänä, että sulla on pilveä, sulla on kaupallisia softia, sulla on avoimen lähdekoodin softaa ja sit sä osan sä pystyt tekemään itse, osan sä tarvitset konsulttiapua konfigurointiin, osan sä joudut koodaamaan jotain niin kuin jatkokilkettä päälle ja sit sä luultavasti tarvitset vielä jotain integraatioalustoja ja sun muita niin kuin härpättimiä siihen kuvioon, jos on vähänkin monimutkaisempi peli. Se on niinku just näin. Eli mun mielestä tosiaan se, että joku lähtee liputtamaan, että sun pitäisi tehdä asiat pelkästään tällä tavalla tai sitten ihan päinvastoin pelkästään tällä tavalla, niin yleensä mun mielestä tällaiset ääriajatukset on joka asiassa aika huonoja keskimäärin. Mm. Eli kyllä tyypillisesti se parhaiten sun käyttötarkoitukseen soveltuva ratkaisu löytyy jostain sieltä välimaastosta ja niin kuin vaihtoehtoja on tosi paljon tarjolla. Et tavallaan mä en niin kuin asiakasyrityksinä ehkä lähtisi edes rajaamaan ajatuksia niin kuin jonkun tämmöisen niin kuin tietyn periaatteen pohjalta, vaan miettisin aika pragmaattisesti käytännön tasolla ja juttelisin oman toimittajan kanssa, että miten se asia kannattaa sit ratkaista. Mennään noihin liiketoimintamalleihin, koska niin kuin porukan aika helppo hahmottaa, että jos on kysymys kaupallisesta softasta, niin kaupallisessa softassa softan valmistaja saa ainakin niin kuin suoraan lisenssiä ja ylläpitomaksuja. Mahdollinen, miksi näitä nyt kutsuisi, näitä integraattori- tai palveluntarjoaja, jotka rakentaa jonkun, mikä on nyt oikea termi, nyt on itse hukassa tällaiselle, joka vaikka Microsoft-alustalle. No kyllähän siis integraattoreista puhutaan tämmöisiä, niin kuin, jotka räätälöi sitten niitä asiakaskohtaisia ratkaisuja. Heillä saattaa jopa olla joku paketoitu oma
oma niin kuin ratkaisu, sanotaan vaikka Microsoft ERPin päälle, niin oma sovitus jollekin tietylle toimialalle, jota sitten vielä räätälöidään päälle, niin on aika selkeä, että näissäkin, niin mistä se kumppani sen rahansa saa. Mutta sitten kun mennään avoimen lähdekoodiin, niin äkkiä tavallaan hämärtyy sen, ajatellaan avoin lähdekoodi ilmasta, no se on niin kuin teknisesti ottaen ilmasta, no kuka sitten kehittää Odota tai jotain, mistä ne saa rahansa, niin lähdetään vaikka avaamaan sitä, että mistä se niin kuin, mikä saa porukan kehittämään ilmaiseksi softaa. Joo, no siis monestihan se ei ole nimenomaan niin, että kehitetään ilmasta, vaan jokaisella on se oma tavallaan toimintalogiikka siinä päällä, mutta jos katsoo nyt vaikka tätä Odota esimerkkinä, eli tavallaan niin kuin puhutaan laajasta toiminnanohjaus paletista ja mä ehkä mieluummin niin kuin puhuisin niin kuin terminä liiketoimintajärjestelmä, kun niin kuin ehkä semmoinen perinteinen, jos puhutaan ERPistä, niin ERP on vähän tietyllä tapaa ohjaa väärään suuntaan. Eli ylipäätään mun mielestä meidän pitäisi puhua liiketoimintaratkaisuiden kokonaisuudesta, jotka sitten on niin kuin modernina aikana nykyään ne pitäisi olla sellaisia, että ne integroituu toisiinsa siilottomasti. No nyt jos sitten ajatellaan Odota-palettina, niin on Euroopassa on Odo-yritys, joka myy ihan lisensoitua Odota. Sä voit ostaa meidän kautta esimerkiksi niin lisensoituja Odo-ratkaisuja. Pohjalla on tietty tämmöinen niin kuin Odo-communityn avoimen lähdekoodin yhteisö, jotka kehittää tiettyjä ominaisuuksia. Sitten keskitetty Odo-yrityksenä niin itse rakentaa siihen päälle omaa kaupallista tuotekerrostaan ja toimii sillä tavalla, että sitten muutaman vuoden ajanjaksolla niin julkaisee sitä omaa tuotostaan sinne niin kuin avoimen lähdekoodin kehittäjäyhteisön yhteiseen koodipankkiin niin sanotusti. Ja sitten toisaalta yhtä lailla mekin, me pystytään rakentamaan meidän ratkaisuja silleen, että me otetaan tämä niinku, tavallaan tämä kaupallinen Odo-versio ja lähdetään sitten siitä rakentamaan omia ratkaisuja sen päälle asiakaskohtaisesti, joko ottamalla niitä suoraan käyttöön tai sitten jatkojalostamalla, niin kuin toisaalta toimittiin omana Microsoft-ekosysteemin aikanakin. Tai sitten me voidaan itse käyttää sitä avoimen lähdekoodin kautta saatua niin kuin koodia ja rakentaa niitä omia ratkaisuja sellaisenaan tai yhtä lailla jatkokehittäen sit asiakkaan tarpeisiin. Ja me voidaan myös rakentaa itse vastaavan kaltaisia tuotteistuksia, kun sitten niin kuin tämä Odo tekee, niin kuin kaupallinen Odon puoli tekee sitten tuolla niin kuin omassa toiminnassaan. Ja sellaisia hyviä esimerkkejä, mainitsit nämä toimialakohtaiset asiat, niin meillä on itsellä vaikka, siis sanotaan, että tietty tukkukauppaa tekevä toimiala on niin kuin varmaan yksi sellainen, jonka puitteissa on paljon tehty, mutta nyt tuoreesti esimerkiksi niin kuin tekstiilitoimiala tai sitten elintarviketoimiala. Elintarviketoimiala vaikkapa Suomessa niin on sellainen, mihin ollaan tehty paljon niin kuin omaa valmistuotetta siitä syystä, että täällä on tietyt sellaiset toimintatavat, jotka ei ole ihan samanlaisia sitten tuolla muualla päin maailmaa. Ja me ollaan tehty siihen ratkaisuita asiakasyrityksille ja sitten yleisesti itse tuotteista ja niin kuin valmiiksi siitä syystä, että palvellaan niitä Suomen tarpeita. Eli tavallaan kysymys on Odon päälle rakennetusta paketoinnista, josta sitten vielä voidaan räätälöidä eteenpäin. Kyllä. Et vaihtoehtoja on hirmu paljon. Et just tämä ajatus siitä, että olisi jonkunnäköinen niin kuin ääripää tai toinen ääripää, niin se on väärä. Et sulla on tietyt käyttöehdot, sulla on tietyt niin kuin business tavallaan driverit omassa yrityksessäsi ja sitten niiden yhteensovittamisesta mun mielestä siinä on kyse. Tavallaan voi ajatella, että eteen bisnesmalli avoin systeemissä on olennaisesti erilainen kuin se oli vaikkapa Meteoritilla, jossa rakennettiin Microsoft-tuotteiden päälle ratkaisuja ja paketoitiin niitä tuotteiksi, joiden päälle sitten vielä tehtiin asiakaskohtaista räätälöintiä. Joo, siis tietyllä tapaa näin voisi ajatella, että se ero tulee siitä, että me tehdään aika paljon niin kuin kontribuutiota tosiaan itse siihen, että niiltä osin, kun se ei ole mitään niin kuin tällaista asiakaskohtaista, niin me julkaistaan itse kaikissa näissä niin kuin ekosysteemissä. Tosiaan, että kun toimitaan niin kuin WordPressin ja Woon ympärillä yhtä lailla ja sitten tuolla Odo-maailmassa, niin julkaistaan sinne muiden hyödynnettäväksi. Me niin kuin ajatellaan, meillä on ajatus se, että me halutaan toimia niin kuin oikein, niin mielestä se on oikein. Välttämättä kaikki ei toimi näin, mutta se on niin kuin meillä se, millä tavalla itse toimitaan. Ehkä tuossa on se niin kuin
jos ajattelee tämmöistä niin kuin tai ekosysteemissä elävän niin kuin toisen asteen softayrityksen peliä, niin silloin kun sä oot jonkun kaupallisen softan ympärillä, niin jos sä kehität jotain, niin et sä niin kuin kontribuoi siihen yhteisöön takaisin. Mutta sitten kun sä oot avoimen lähdekoodin kuviossa, niin ehkä tyypillisesti sä kontribuoit takaisin sinne yhteisöön, koska kuitenkin sen, niin kuin, sen avoimen lähdekoodin kehittyminen vaatii sitä, että siihen kontribuoidaan. Muuten se ei kehity, koska se ei elä, se on ikään kuin yhteisoperaatio ja se ei elä, se ei saa lisenssimaksua mistään, joka maksaa sitten koodareille palkkaa, vaan siellä on muista syistä muualta rahansa tekeviä, jotka sitten katsoo, että ne panee niin kuin X% ajastaan takaisin siis, sinne. Siis näin se just menee, eli jos nyt puhutaan esimerkiksi Odosta, niin se on niin valtava se yhteisö kuitenkin, että kyllähän sinne rehellisesti sanottuna toki vapaamatkustajiakin mahtuu ja mahtuisi, mutta se on niinku tietysti arvovalintoja kanssa, mutta että perusperiaatteenahan se on just noin, että kyllä mun mielestä se, että mihin meidän pitäisi päästä, toisaalta kun katsotaan meitä suomalaisia yrityksiä, erityisesti sitten vielä fokusoidummin vaikka niin kuin softa-alan yrityksiin, niin kyllä mä itse tykkäsin siitä ajatuksesta, että mieluummin sen sijasta, että niin kuin verissä päin täällä taistellaan keskenämme pikkulammikossa, niin voitaisiin auttaa toisiamme ja sitten yhdessä vallottaa maailma sen sijasta, että niin kuin liikaa keskitytään paikallisesti tappeluun. Ja kun me hyvin tunnetaan tätä suomalaista softakenttää, niin ei meillä kuitenkaan ihan hirveän paljon suoria kilpailijoita. Siis on niitä, ja jos me mennään niin kuin rääteleihin tai niin kuin resurssivuokraan, niin niitä on, mutta kyllä suurimmalla osalla on joku fokus johonkin. Ja pyritty valitsemaan sellainen kohdeasiakas, jossa oltaisiin niin kuin erityisen hyviä keskitytty johonkin toimialaan tai tiettyyn ratkaisuun. Ja sitä kautta ei tosiasiassa olla siinä avoimessa markkinassa, vaikka saatetaan siellä välillä häärätäkin, jos sattuu resursseja vapaana olemaan. Mutta. Joo. Ja ehkä se isompi uhka, jos uhkista puhuu, niin tuleekin siitä, että okei, Suomesta me päästään nyt sitten pilveä pitkin ihan minne tahansa maailmassa, mutta yhtä lailla ne kilpailijat pääsee pilveä pitkin tänne, että tavallaan se on ehkä se, että se kilpailuasetelma on vähän muuttunut. Joo. No mutta mennään sitten siihen, että miten ne softayritykset, tai miten niin kuin siellä ihan alkulähteellä, kun sitä softaa tehdään, niin miten se liiketoimintamalli siellä toimii. Et jos me ajatellaan jotain Odota, WordPressia, tai oikeastaan tämän tyyppisiä, joissa on niin kuin kaupallinen organisaatio on kuitenkin kehittää sen, jakaa ilmasta softaa ikään kuin, niin eikö siellä se liiketoimintamalli ole käytännössä se, että sitä voisi ehkä verrata tämmöiseksi niin kuin freemium-malli SaaS-bisneksessä tyyppiseksi, eli saat sen laajan adoption sillä, että sä jaat sitä ilmaiseksi, saat siihen laajan ekosysteemin, ja se laaja ekosysteemi tuo lisää voimaa siihen, ja samaan sun ei tarvitse käyttää niin paljon efforttia sen premium-version kehittämiseen, mutta premium-versio on se, mistä sä niin kuin softan kehittäjänä saat rahat ja pystyt maksamaan sitten koodareille. Joo, siis tämähän on tosiaan niin kuin sanottu, niin toi on aika jännä yhtälö. Kyllähän toi tyypillisesti useat näistä sanotaanko kaupallisista toimijoista niin toimii just sillä tavalla, että sen avoimen lähdekoodin asioiden lisäksi on sitten erilaisia maksullisia palveluita tai niin kuin tuoteratkaisuja. Et toki maailmalla löytyy tietysti myös erilaisia sellaisia yhteisöprojekteja, missä sitten ei ole kaupallista ulottuvuutta, mutta monestihan se homma menee niin, että tässä meidän niin kuin globalisoituvassa maailmassa, niin sun on mahdollisuus erilaisilla tällaisilla yhteisöillä ja niin kuin projektien kautta saavuttaa niin isot määrät käyttäjiä, että se pelkästään se niin kuin volyymi tuosit siihen erilaisia mahdollisuuksia. Tämmöinen niin kuin laaja verkosto tarjoaa pienemmille toimijoille sit mahdollisuuden hyötyä ja
tarjota erilaisia palveluita sitten sen verkoston sisällä tai sitten niille asiakkaille, ketkä käyttää. Ne voi olla vaikka sitten niin kuin kielikäännöspalveluita tai, tai jotain tämän kaltaisia, mistä sitten jotkut on sellaisia, mitä tarjotaan velotusta vastaan, jotkut on sellaisia, mistä sitten niin kuin tavallaan puhutaan näistä ilmaisista jutuista. Mutta kyllähän se tyypillisesti, ehkä se kirjo on vaan isompi tässä tällä puolella niistä, niin kuin, että siellä on mielikuvitusrajana tietyllä tapaa siinä, että millä tavalla niin sit ansaintalogiikkaa rakennetaan. Niin, ehkä tässä voisi ajatella, että tuo open source on, niin kuin, jos ajatellaan, että freemium on markkinointistrategia, ei liiketoimintamalli, vaan markkinointistrategia, niin ehkä tässä voi ajatella samalla lailla, että open source on, niin kuin voisi sanoa, lisenssimallilla kehittävän perinteisesti softabisneksessä olevan yrityksen go-to-market-malli, markkinointimalli, jossa sillä ilmaisella saadaan se vauhti, sillä saadaan se ekosysteemi siihen ympärille ja riittää, että saat loppujen lopuksi aika pieneltä osalta porukasta niin sen premiumin. Joo, siis just näin. Ja tietysti niin kuin nyt haluan sitä alleviivata, että tällä kun puhutaan nimenomaan tämän liiketoimintamalli otsikon alla, niin se on just näin. Että totta kai sitten niin kuin ihmisillä, ketkä osallistuu erilaiseen niin kuin kehitystyöhön esimerkiksi, niin siellä on erilaisia ideologisia taustoja ja näin poispäin, mutta ne on sitten eri asia kuin liiketoimintamalli. Voisi puhua hetki noistakin, koska ne on niin kuin hyvä hahmottaa, että varsinkin kun puhutaan niin kuin perusteknologiasta, niin ne on usein tämmöisiä niin kuin voisi sanoa klassisia open source-hankkeita, joissa ei ole kaupallisia tavoitteita, vaan ihmiset, jotka saavat liksansa jostain muualta, toimivat vaikka softafirmoissa, niin kehittävät sit jotain niin kuin komponenttia tai teknologiaa niin kuin, harrastuksena tai työnantajiensa sponsoroimana. Sitä varten, että se on vaan niin kuin fiksua tehdä tämän tyyppisiä asioita. Näitä puhutaan ehkä open source-projekteista ja sitten on erikseen open source niin kuin yritykset. Kyllä, siis juuri näin ja tavallaan sehän on itse tämmöisenä niin kuin helposti uusista asioista innostuvana nörttinä, niin voin hyvin niin kuin ymmärtää sen, että on jos on kiehtova juttu, niin on kiva olla mukana tekemässä sitä. Ja se on niin kuin, samalla, jos se nyt sitten palvelee jotain isompaa hyvää tarkoitusta, niin vielä parempi. Ja tietysti se, että niin kuin, se on mun mielestä tällaisen tietty ihmisluontoonkin sidottu ja liitännäinen asia. Ja sitten jos me ajatellaan meidän alaa ylipäätänsä niin kuin työllistäjänä, niin ei meillä ole niin kuin työnantajina, niin ne usein helppo sanoa kaverille, että no, käytä nyt jonkun verran aikaa tuohon, että kyllä se hyödyttää meitäkin ja sä osaat sitten hyvin tämän komponentin. Et me ei rakenneta kaupallista bisnestä millään tavalla sen komponentin päälle, mutta se on joku semmoinen kikkula, jota me halutaan itse käyttää osana meidän ratkaisua, niin miksei me sitten kontribuoida siihen, jos kaveri saa kiksit siitä, että se tekee sitä, niin tehköön, että. Juuri näin. Ja tämä oli itse asiassa tämä sun alustustapa tuohon, että puhutaankin niin kuin tavallaan go-to-market tai markkinointiasiasta, niin tavallaan kyllähän sitäkin paljon tehdään, että se on myös sit tietyille, niin kuin, tai sanotaan, että yrityksille se on mahdollisuus myös saada huomiota ja tämmöistä niin kuin recognitionia niin kuin tavallaan sillä, että julkaisee hyvää laadukasta tavaraa johonkin niin kuin avoimen lähdekoodin projektiin. Mä otan esimerkin ihan eri niin kuin alueelta, mä oon kotiautomaatioa asennellut, niin tämmöinen Home Assistant, joka on avoimen lähdekoon ja äälyttömän laajalle levinnyt, se on kaupallinen organisaatio, joka myy siitä premium-versio, tuotteistettu premium-versio, mutta se ilmaisversio voi ladata, se on aivan yhtä hyvä, mutta se vaatii hiukan harrastuneisuutta saada se viritettyä. Ja sitten ehkä toisinpäin voisi ajatella niin kun vaikka Linux-puolta tämän Red Hattia, niin kun ehkä klassinen esimerkki, että no miten sä voit tehdä ilmaisella rahaa. No kun jos asiakas on suuryritys tai kaupallinen yritys, niin se haluaa siihen tukea. Ja avoimen lähdekoodin yhteisö ei tarjoa sitä tukea sillä tavalla kuin, niin kuin kaupallinen käyttäjä, joku suuryritys sitä haluaa, jolloin siellä syntyy oma business päälle ja jollekin Red Hatille riittää se, että niillä on vaikka saat sen ilmaisversion, niin sille, jos on ne tuet ja muut, niin sillä on kuitenkin ihan riittävän paljon ottajia. Se on näin. Eli tavallaan tietysti, jos vaihtaa tästä siihen asiakkaan näkökulmaan, niin totta kai
tyypillisesti asiakkaalle on hirmu tärkeää, että sulla on joku yritys, joka vastaa siitä palvelusta mitä sulle tuotetaan. Ja riippumatta siitä, että onko se sitten niin kuin avointa lähdekoodia tai kaupallista ratkaisua, niin sehän on hirmu tärkeää, että sä valitset sen kumppanin, joka on sulle sopivin. Mm. Ja se, joka niin kuin tavallaan myös juridisesti sitten takaa sulle sen, että ne ratkaisut, mitä sulle toimitetaan, niin on toimivia. Et se on vähän huono tietysti ehkä rakentaa sitten omaa asiakkaan omaa liiketoimintaa tai kriittisiä järjestelmiä sen varaan, että sulla on joku yksi henkilö, joka sattuu olemaan harrastuneisuuden puolesta, niin jonkun asian kanssa parissa, koska niin kuin sanottu, niin koskaan ei tiedä, milloin joku henkilö vaihtaa työpaikkaa tai näin poispäin, niin mutta se malli niin kuin periaatteeltaan mun mielestä siinä mielessä asiakkaan näkökulmasta ei ihan hirveästi poikkea siitä, että onko se sitten avointa lähdekoodia vai sitten ihan kaupallisia toisella tavalla toimivia ratkaisuja. Et avoin lähdekoodikin voi olla kaupallisia ratkaisuja ja usein onkin. Joo, ja taas samalla lailla niin sä saatat käyttää freemium-versiota jostakin softasta, niin kuin SaaS-softasta, mutta sä tiedät niiden rajat ja niin kauan kuin se on, voisi sanoa, satunnaiskäyttöä, niin se on ihan fine, mutta sitten kun se rupeaa olemaan sellaista, että tämä alkaa olemaan meille niin kuin kriittisempää, niin silloin se hyvin mielellään maksat siitä, että sä saat sen tuen ja näin. Ja sama pätee ihan yhtä lailla niin kuin avoimeen lähdekoodiin tai miksei muuhunkin softaan. Monesti lisensoidustakin softasta saattaa löytyä joku halpa kautta ilmaisversio, mutta sitten voi maksaa hyvin paljon enemmän, jos sä haluat sen niin kuin enterprise-version siitä samasta softasta. Juuri näin. Puhumattakaan sitten, että jos pitää tai on tarve lähteä sovittamaan sitä omiin tarpeisiin vielä erityisesti, niin sitä varten tässä maassa on paljon näitä softabisnestä tekeviä yrityksiä, jotka sitten siinä ei saa. Puhutaan vähän siitä sovittamisesta, koska siis nyt se, kun mä ajatellaan pilviohjelmistoa, niin yksinkertaiset tai sanotaan kohtuullisen monimutkaisetkin on siirtynyt jo pilveen, mutta silloin kun sä haluat enemmän konfiguroitavuutta, enemmän räätälöitävyyttä ja esimerkiksi ERPit tuppaa ole sitä aihepiiriä, verkkokaupat tuppaa ole sitä aihepiiriä, verkkosivustot tuppaa ole sitä aihepiiriä, jossa sitä räätälöitävyyttä tarvitaan niin kuin paljon ja silloin se pitää tehdä se ei riitä, että sitä vähän asetuksista konfaa. Tai sitten jos on pilviohjelmisto, niin sitten ruvetaan menemään tämmöisiin dynaamisiin datamalleihin, joita jossakin Salesforcessa on tai GoodSignissa on tai näin poispäin. Ne rupeaa vaatii sitten, että sulla pitää olla konsulttiarmeija ensin ymmärtämässä sinne niin kuin tuotteen filosofia, että se ei sitten ottaa enää niin kuin yhtään sen yksinkertaisempi asia. Joo. Se on mielenkiintoinen aihe nimenomaan, koska periaatteessahan me eletään maailmassa, missä saat paljon erilaisia pilviratkaisuja käyttöön ihan tuosta noin vaan, ja käytännössäkin totta kai saat. Tai sitten sä voit rakentaa niin kun, erilaisia järjestelmiä omaan käyttöön muulla tavalla, mutta että kyllä mun mielestä, erityisesti jos nyt puhutaan termillä ERP, niin ERPhän on mulle ainakin, niin se ei ole kauhean semmoinen, niin kuin, miten nyt sanoisi, se ei ehkä hengi, tai se ei ehkä huou semmoista modernia fiilistä, vaan enemmänkin tavallaan sellaista niin kuin, perinteistä järjestelmää, joka on rakennettu niin kuin, ehkä täyttämään enemmänkin tällaisia niin kuin, taloushallinnon tarpeita pistemäisesti ja tietysti niin kuin, yrityksen tasolla tätä. Ja tavallaan sitten se, että jos sä lähestytkin tätä maailmaa nyt sitten näiden uusien lasien kautta, että sulla on erilaisia pistemäisiä ratkaisuja eri paikassa mikä on se niin kun, lopputulos, jonka sä saavutat sitten tällä, jos sä katsot taas sitten sellaisia drivereita, jotka niin kun oikeasti on keskeisiä sun liiketoiminnan kannalta. Mulla on siis silleen hauska tilanne tässä. Mä oon itse puhunut tosi pitkään. Mä oon puhunut niin kun toisaalta asiakaskokemuksen merkityksestä ja toisaalta sitten työpäiväkokemuksen merkityksestä. Et asiakaskokemushan on tietysti semmoinen, joka niin kun kaikki mahdolliset tutkimukset maailmalla ymmärtää, että se on niin kun tosi kriittinen menestystekijä yrityksille. Ja toisaalta sitten työpäiväkokemuksenkin merkitystä on iloisesti saatu niin kun ehkä koronapandemia toi sitä vähän korkeammalle tosiaan vielä, että miten niin kuin oikeasti, minkälainen fiilis
sun organisaatio ihmisillä on, kun ne tekee päivittäin työtä ja kokeeksi ne, että se työ on niin kuin tehokasta. Niin tavallaan tässä mun mielestä on semmoinen niin kuin nimenomaan tämän ERP-markkinan kannalta semmoinen piste, missä mä itse haluan olla niin kuin miettimässä asioita vähän ehkä uudella tavalla. Eli tavallaan se, että sanoin tuossa aikaisemmin, että mun mielestä meidän pitäisi puhua liiketoimintajärjestelmien kokonaisuudesta, joka pitää sisällään kaikki ne ratkaisut, jos sulla on erilaisia pistemäisiä ratkaisuja, jotka niin kuin vaikuttaa siihen sun bisnekseen. Ja se pitäisi nimenomaan nähdä kokonaisuutena, ei niin, että sulla on joku yksittäinen järjestelmä, joka ei juttele keskenään, vaan että se integraatioiden merkitys ja sen niin kuin yhteen toimivuuden merkitys on niin kuin ihan hirveän oleellinen, erityisesti tässä niin kuin globaalissa kilpailussa, joka niin kuin kovenee koko ajan. Ja tavallaan tästä mun mielestä niin kuin, mä en anna kauhean hyvää arvosanaa ehkä sit perinteisesti ERP-toimittajille, että osattaisiin ajatella sitä, että no millä tavalla tämä meidän ERP sitten tukee sitä asiakaskokemuksen muodostumista tai sitten siellä organisaation sisällä sen työpäiväkokemuksen muodostumista. Enemmän ne tuntuu aiheuttavan harmaita hiuksia, jos nyt ihan rehellisiä ollaan. Mä olin yhdessä tilaisuudessa jokunen päivä sitten siellä joku totesi, että niin kuin nämä ERP-toimittajat niin kuin klassisesti, niin niiden asiakaskokemus on ihan kauhea, että yleensä lupaukset ei täyty. Ja mä oon joskus aikoinaan kirjoittanutkin blogijutun aiheesta, että jos kilpailijasi kertoo päivittäin se ERPiä, niin silloin on aika iskeä, että ne on sen jälkeen seuraat 3 vuotta ihan umpikusessa siinä hankkeessa. Joo. Ja tämä on se, niin kun me ollaan klassisesti rakennettu monoliitteja, kyllä, niin se on niin kuin järkyttävän hidasta ja työlästä monestakin syystä, kun sulla on organisaatio, jos sulla ei niin kuin useimmitenkaan ole ainakaan perinteisesti ollut kovin hyvää in-house-osaamista, edes sun omista, niin kuin pahimmassa, että yleensä tunne edes omia prosesseja. Ja sitten kun niitä yritetään kodifioida järjestelmiin, niin henkilöiden toimissa, jotka ei tunne sun toimintaa, niin ne ei osaa myöskään kyseenalaistaa, että tiedät sä nyt, miten tämä sun business pyörii. Sitten niistä äkkiä tulee aika mielenkiintoisia hyrriä. Siis tässä kun sä tietysti tunnet tämän mun historia, mitä vähän tuossa käytiin läpi, mutta että kun itse on vaikkapa ollut aikaisemmin aika paljon tekemisissä intranettien kanssa, niin intranetithän on sellainen kenttä, missä niin kun me jouduttiin aika paljon, ja itsekin olen hirmu monessa paikassa ollut niin kun, rakentamassa asiakkaiden mieliin sitä ymmärrystä siitä, että hei, että miten nämä itse asiassa nämä järjestelmät on bisneskriittisiä, että tavallaan että tajut se, että tässä on tällaisia niin kuin pisteitä, jotka sitten loppuviimeksi vaikuttaa asiakaskokemukseen ja työpäiväkokemukseen. Ja ERP-maailmassa musta tuntuu siltä, että toimittajat on tavallaan tottunut liian helppoon. Eli ne on niin oleellisesti ja selkeästi liityksissä siihen, että miten se asiakas yrityksen business toimii, että tavallaan tämmöistä niin kuin ajatusleikkiä ei ole edes tarttenut tehdä, että no millähän tavalla me voitaisiin sitten toimia paremmin. Ja ehkä siitä tavallaan siinä mielessä sinne niin kun itse katsoo vähän niin kuin tuoreen silmin sitä niin kuin markkinaa, niin tavallaan tämä ymmärrys siitä, että se asiakaskokemus, työpäiväkokemus ja se meidän järjestelmän merkitys siinä keskellä, miten se voisi, niin kuin, minkälaisia mahdollisuuksia siellä olisi, niin tavallaan sitä ei olisi tarttunut miettiä, koska on niin selkeä liittymäpinta, että hei, tässä on suoraan tämä raha, mitä liikutellaan edestakaisin. Niin se on ehkä semmoinen, niin kuin, mitä mä soisin, että vähän enemmän tuotaisiin keskustelua. Kuitenkin, jos me katsotaan historiaa, niin ei ERPejä ole kauhean kauan tehty. Siis, niin kun, jos ajatellaan yritysten niin kun näkökulmasta, softa-alan näkökulmasta, niitä on tehty ikuisuus, mutta meidän niin kun, syklit on hiukan nopeampia. Et jos me ollaan niin kun, 20 vuotta tehty ERPejä niin kun laajemmin, niin esimerkiksi sanotaan tällaista faktaa, että eihän meillä ole IT-johtajakaan, niin minkälaista formaalia koulutusta ollut kuin vasta viime vuosina jostain saatavissa käsittääkseni. Et niin kuin suurin osa on erilaisia kautta itse oppineita aiheisiin. Eli tavallaan ne prosessiosaamiset sun muut, niitä ei ole. Joo, siis se on just näin, ja se, että tavallaan se vaatimustaso, niin sehän on aika niin kuin valtava, että okei, jos mietitään sitä, että sulla on tietyt yrityksen prosessit, ja sun pitäisi niin kuin tämä niin kuin digitaalinen
järjestelmäpuoli saada hanskaamaan ne prosessit jollain tavalla kaikkien eri niin kuin osastojen näkökulmasta, niin se aika herkästi sehän on niin kuin sellainen aihealue, mistä yksittäinen henkilö ei ylipäätään niin kuin pysty yksin ole vastuussa, vaan että tavallaan puhutaan yrityksen sisälläkin siitä, erityisesti isommassa organisaatiossa, että se on niin kuin yhteishanke, sun pitää ottaa kaikki osa-alueet huomioon, ja ehkä tavallaan nykyaikana sitten ollaan ratkaistu tätä, on tämmöinen niin kuin Chief Digital Officer rate on tullut yrityksiin enemmän viime vuosina, mutta ehkä sekin on tavallaan tietyssä mielessä semmoinen niin kuin, tapa niin kuin kiertää sitä, tai vähän niin kuin koittaa kiertää sitä ongelmaa, mutta kuitenkin pitää yksi henkilö vastuussa. Ja enemmän mä näkisin, että siinä on niin kuin yhteistoimintaa. Jos puhutaan semmoisista vastuualueista, niin tosiaan niin kuin asiakaskokemukselle yrityksissä monesti saattaa isommissa yrityksissä olla joku vastaava, työpäiväkokemukselle harvemmin. Mutta että mä oon itse käyttänyt tämmöistä analogiaa, mä en ole ihan varma, että miten hyvin se toimii, mutta että tavallaan jos me puhutaan verkkokaupparatkaisuista esimerkiksi yrityksissä, niin sulla on jossain vanhoina aikoina sulla on ollut pieniä kyliä ja kylässä on kyläkauppias. Ja kyläkauppias, sehän on niinku de facto, se on tuntenut kaikki ne asukkaat siellä kylässä, että kun pieni lapsi tulee sinne, niin sehän tietää just, että isäs kävi tuossa hetki sitten ja sulla on jalka kasvanut, että myydään sulle uudet kengät ja näin. Tavallaan, että se on henkilökohtainen suhde sitten kaikki. Ja nyt sitten tavallaan tässä modernissa digimaailmassa, niin itse asiassa toihan on se, mikä me voitaisiin saavuttaa ja ihan aidostikin pitäisi saavuttaa. Meillä on niin paljon asiakasdataa meidän järjestelmissä, että me oikeasti me tunnetaan ne asiakkaat. Ja se, että kun puhutaan verkkokaupparatkaisuista, niin totta kai niin kuin isot Amazonit ja muut on tehnyt hirmu paljon niin kuin sen mahdollistamiseksi, että sitä asiakastietoa hyödynnetään, mutta että näiden liiketoimintajärjestelmien näkökulmasta, niin siellähän se kaikki asiakastieto asustaa. Että mun mielestä niin kuin tavallaan tämä kyläkauppiaan unelmatyyppinen asiakastuntemus, niin se on ihan tehtävissä, sen pitäisi olla ihan tehtävissä, mutta se vaatii sen, että oikeasti nämä kaikki järjestelmät jollain tavalla kontribuoi siihen hommaan, että me palvellaan sitä loppuasiakasta paremmin. Ja niin kuin tavallaan kun me aletaan puhua asiasta tässä mittakaavassa, niin kuin sanottu, niin on se sitten koulutettu IT-johtaja tai ei koulutettu IT-johtaja, niin se on hirmu laaja paletti asioita. Et niin kun kaikki tuki siihen funktioon heille, että saavat tämmöisen niin kun laajan kokonaisuuden haltuun. Me tarvitaan organisaatioihin kyvykkyyksiä, tai voisi sanoa ihmisiä, jotka ymmärtää prosessia, ymmärtää digitalisaatio. Onneksi sitä alkaa ilmeisesti nuoremmat sukupolvelta löytymään, mutta niin organisaatioita, joiden kanssa itse on tehnyt töitä, niin kyllä se on hyvin, hyvin ohutta ollut se niin kuin, osaaminen organisaation puolelta, voisi sanoa, digitaaliseen kehittämiseen. Ja toisin kuin ajattelee, niin jos me halutaan tehdä parempaa bisnestä, niin meidän täytyy tehdä parempaa asiakaskokemusta. Jos me halutaan tehdä parempaa asiakaskokemusta, meillä pitää olla parempi työpäiväkokemus. Tai miten päin nämä nyt haluaa pyörittää, mutta joka tapauksessa nämä kolme asiaa on aivan selkeästi kytkeksissä toisiinsa. Jopa niin, että jotkut organisaatiot sanoo, että ne panostaa ensisijaisesti siihen työntekijäkokemukseen, koska hyvä työntekijäkokemus johtaa automaattisesti hyvään asiakaskokemukseen. Juuri näin. No anyway, no miten sitten näitä saadaan aikaiseksi? Niin sillä, että sulla on järjestelmä, joka on ripeä ja nopea käyttää. Se ei tarkoita sitä, että se olisi välttämättä yksinkertainen, mutta jos se on riittävän nopea käyttää, niin sä teet monimutkaisen asiankin monenkin ruudun kautta nopeasti, jos kaikki tulee aina klik, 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 eikä klik, sitten odotellaan klik. Ja toinen on, että se on helppo rakentaa uusia prosesseja, kustomoida prosesseja, koska ERP-hanke tai käyttöottohanke, niin siinä keskitytään niihin pääprosesseihin, ne menee niin kuin suurin piirtein oikein, mutta sitten kuitenkin se on jatkuvaa kehittämistä. Yrityksen kehittäminenkin on jatkuvaa kehittämistä, jolloin mikään hanke ei ole ikinä valmis eikä pidäkään olla. Joo, siis sanotaan, että tähän työpäiväkokemuksen epistolaan, niin kuin sanottu, nämä kuluneet vuodet tässä tavallaan tämmöinen niin kuin etätyön lisääntyminen osittain nostanut sitä vähän enemmän vielä niin kuin fokukseen. Eli tietysti se on yksi semmoinen selkeä lähtökohta, että kyllä ne kannattaisi kaikki asiat miettiä silleen, että ne on tehtävissä ensisijaisesti digitaalisesti. Jos ne on digitaalisesti
niin sitten sä pystyt tekemään sen toimistoltakin. Koska tavallaan yksi semmoinen lisäjuttu, mikä tässä on vielä tapahtunut, joka on sitten korostanut ehkä sitten nimenomaan tätä työntekijänäkökulmaa, niin on tämä niinku työvoimapula. Puhutaan great resignationista, eli tavallaan työntekijät vaihtaa työnantajaa. Ja yksi semmoinen mahdollistaja tässä on se, että itse asiassa pystyt nykyään valita sun työnantajasi myös muunkin kuin sen fyysisen lokaation pohjalta. Ja tavallaan se, että miten, no toisaalta toki just toi, että ihmiset kokee niinku sen tavallaan sen oman työpäivänsä sujuvuuden, niin se on merkittävä juttu, että miten ne järjestelmät jeesaa siinä. Siinä on toki paljon muitakin merkittäviä juttuja, mutta se on yksi keskeinen osa-alue siinä. Ja tietysti myös se, että kyllä mä väittäisin, että sellaiset niin kuin parhaat työntekijät, ne on aidosti kiinnostuneita siitä, että pystyykö ne tekemään oman duuninsa niin kuin tavallaan tehokkaasti. Pystyykö se palvelemaan sitä loppuasiakasta? Heitä kiinnostaa se juttu. Ja nyt sitten, kun nämä kaksi yhdistää nämä asiat, että miten se niin kuin tavallaan se työpäivä rullaa, kokeeko niin kuin sellaista tunnetta, että saa asioita aikaiseksi ja pystyy niin kuin palvelemaan omia loppuasiakkaitaan yhdistettynä sit siihen, että on työvoimapula ja näin, niin itse asiassa se työpäiväkokemus onkin aika hemmetin keskeinen asia siinä, että sä pidät ne työntekijät. Eli asiakashankinnassahan on niin kuin pitkään puhuttu siitä, että uusien asiakkaiden hankkiminen on kalliimpaa kuin vanhojen pitäminen. Tyypillisesti on niin kuin fiksumpaa pitää vanhoista kiinni, niin ihan sama on toki työntekijöissäkin. Ja tosiaan, että jos joku asia, mihin niin kuin, ottamatta mitään niin kuin perinteisistä ERP-ratkaisuista pois, nehän on niin kuin tehty tiettyä tarkoitus varten ja toimii niin kuin nimenomaan siinä kentässä. Se toki on pakko ja tärkeä pitää kondiksessa, mutta sen lisäksi niin kyllä toi on se juttu, mihin mun mielestä siellä pitäisi kiinnittää huomiota vähän enemmän. Mä oon mukana ja mä oon aikaisemmin haastellut työpäiväkokemuksen mittaamisen erikoista Applixuren Harri Turtiossa podcastissa. Pana linkki siihen tonne description, jos joku halusi. Mut siellä on tutkittu kansainvälisissä tutkimuksissa, että noin 10% työntekijöistä niin on aktiivisesti hakee työpaikkaa sen takia, että niiden digitaalinen tämä niin kuin työpäiväkokemus on puutteellinen. Ja se on paljon. Ja jos ajatellaan, että ehkä tänä päivänä, mitä sanoit, jos jää asiakkaan ja järjestelmien väliin, niin työntekijänä sä helposti jäät siihen, että sä haluaisit tehdä hommat hyvin, mutta asiakas painaa päälle ja järjestelmät ei taivu. Mm. Että sä et saa sieltä tehtyä asioita. Ei se nyt ole kauhean kiva päivästä toiseen niin kuin ottaa turpaansa. Joo, siis se on tismalleen näin. Ja ehkä se mun mielestä siinä mielessä, kun nyt kuitenkin niin kuin tietyllä tapaa uusin silmin tätä ERP-markkinaa tässä katsonut nyt niin kuin jonkun aikaa, niin tietyssä mielessä se korostuu siellä siitä syystä, että kyllähän ERP on tyypillisesti sellainen, mikä vaihdetaan sitten, kun on pakko. Että tavallaan se on nimenomaan nähdään tämmöisenä isona projektina, vaikkakin se pystytään nykyään tekemään niin kuin eri tavallakin, mutta että mä niin kuin haluaisin sen pakon rinnalle tuoda siihen semmoisen niin kuin vähän, niin kuin sanotaanko ei ehkä ihan pakko, mutta että nyt aika pakko kuitenkin, että jos niin kuin se järjestelmäympäristö aiheuttaa sen tilanteen, että meillä niin kuin työntekijät lähtee ja asiakkaat lähtee, niin tavallaan tämä on just se ehkä se semmoinen niin kuin oman taustani nähden niin jännä niin kuin näkökulma, mikä tuntuu olevan niin kuin tietyllä tapaa semmoinen, mihin mun mielestä pitäisi keskittyä. Me puhuttiin tuossa edellisessä episodissa Friends integraatioalusta yritys Friendsin Antti Toivosen kanssa siitä, että nämä niin kuin järjestelmät on menossa enemmän niin kuin siihen, että integraatiolla yhdistetään paljon sen sijaan, että meillä on niinku niitä monoliitteja. Ja mä ehkä ymmärrän sun kommenttia myöskin siitä näkökulmasta, että tänä päivänä järjestelmät ei enää yritä rakentaa niitä hemmetinmoisia monoliitteja, joiden päivittäminen hit on vaikeaa, vaan integroidaan enemmän osioita. Meillä voi pyöriä niinku mahdollisesti useampikin ERP samassa firmassa sen takia, että meillä on mennytkin yksikkökohtaiseen ERPiin ja sitten valutetaan niitä sinne keskus-ERPiin tiettyjä asioita, että saadaan niin konsernitilinpäätökset tehtyä. Joo. Ja muuta, mutta saadaan sille sitä ketteryyttä. Me saadaan sitä, että
hankkeet ei enää kestäkään niin kuin vuositolkulla, vaan ne kestää kuukausia. Joo, siis, tai viikkoja. Joo, siis kyllä just näin. Et totta kai siis siinä on tietty etu, että jos asiat pyörii samassa järjestelmässä niin ja integrointi ei tarvita, niin tietysti se on niinku suoraviivaistaminen tietyssä mielessä, mutta että tyypillisesti kuitenkin ne, niinku se integroitavuus moderneissa järjestelmissä niin se on olemassa. Ja tavallaan se, että otetaan kaikki jostain yhdestä monoliitista, koska se on helppoa hankkia, niin se on väärä perustelu. Mm. Eli tavallaan... Käytän vaikka esimerkkiä. Vaikka tuolla Odo-maailmassa, niin Odosta löytyy taloushallinnon välineet. Mutta sitten taas suomalaisessa PK-asiakaskunnassa, niin valtaosa pyörittää kuitenkin esimerkiksi NetVisorissa tai sitten muissa järjestelmissä niin taloushallintoa ja on tilitoimistoja, jotka sitten tukee NetVisori, ProKantori, mitä ikinä. Niin sun on itse asiassa helpompi rakentaa semmoisesta lähtökohdasta, jossa sit sä et käytäkään sit sitä Odota siihen, vaan sä käytät sitten vaikka NetVisoria. Ja tavallaan se integraatio on siellä olemassa ja sä voit itse valita, että kumpaa Joo. sä käytät. Sitten taas just puhuit näistä, sulla on eri maissa bisnestä laaja yritys ja pitää tehdä konsolidointia eri maiden välillä, niin itse asiassa siinä Odo voikin toimia tosi hyvänä alustana sille, että sun oma niin kuin, kirjanpidon osa ja yrityksen sisällä tekee sitä duunia itse sillä. Mutta tavallaan just se, että sulla on erilaisia mahdollisuuksia, eli monoliitin sijasta, niin sen järjestelmä kokonaisuuden pitäisi olla niin kuin modulaarinen. Joo. Modulaarinen ja yhä enemmän hajautettu myöskin sen takia, että sulla on integraatioita ei pelkästään sun omien järjestelmiä, vaan kumppanien asiakkaiden järjestelmiä arvoketjun läpi. Ja puhti tilitoimistosta on taas toinen suunta siinä, tilitoimisto ei ole tavallaan arvoketjussa, vaan se on siinä sivussa, niin sä tarvitset näitä. Ja sit sulla on, jos sä teet sitä monoliittia, niin sä täkkii kusessa siinä, että kun sun pitäisi, se monoliitti vanhenee jossain kohdassa väistämättä, niin otatko sä sit sen niin kuin parin vuoden sakkokierroksen jossain kohtaa, jolloin sä et pysty tekemään oikeastaan yhtään mitään bisneksessä, vai onko sun se, että niin kun sä voit vaihtaa tilitoimistoa tässä kuussa ja laskutusjärjestelmää tuossa kuussa ja verkkokauppaa tuossa ja niin poispäin, että se voi olla koko ajan pieniä muutoksia, jotka on rajattu ja ne tapahtuu yhdessä, ikään kuin yhdessä huoneessa. Remontoit yhden huoneen kerrallaan sen sijaan, että sä niin kun muutat vekeä ja paat koko talon matalaksi. Joo, siis näinpä. Eli mä oon paljon puhunut myös niin kuin tavallaan tämmöisestä kokeilukulttuurista yrityksissä. Eli mun mielestä niin kun me eletään sellaisessa maailmassa, missä muutos on pysyvää ja tänä muutosvauhti ei ole niin kuin, ikinä ollut näin nopeaa aikaisemmin ja se ei ikinä enää tule olemaan näin hidasta tulevaisuudessa, niin se, että me pystytään myös niin kuin modulaarisesti sit kokeilemaan jotain uusia juttuja. Okei, kaikki kokeilut ei onnistu, mutta et se on tietysti myös kyse ei pelkästään teknologiasta, vaan yrityskulttuurista ja organisaatioasioista muutenkin, mutta että ei se teknologiaa ei pitäisi olla se rajoittava tekijä siinä, kun kokeillaan uusia juttuja. Voidaan kokeilla uutta bisnestä, rakennetaan siihen hyvin nopeasti tavallaan asioita ja sitten huomataankin, että ei tämä niin kun homma lähekään toimimaan. Tai ehkä tämä suomeksi huonosti kääntyvä pivot-sana, eli joudutaankin tekemään käännös aivan toiseen niin kun malliin esimerkiksi vaikkapa lähdetäänkin toistuvaislaskutusmalliin, joka edellyttää niin kuin järjestelmistä hurjaa muutosta äkkiä, niin me ei pitää olla sitä ketteryyttä, että me voidaan tehdä niitä käännöksiä, me pystytään niin kuin kryssimään niiden karikoiden ohi sinne, mistä se niin kuin business löytyy sinne siniselle merelle. Kyllä. Näinpä. Tässä tulee monia tämmöisiä teemoja, mistä on niin kuin aikaisemminkin on puhuttu. Ja yksi liittyy tietysti myös siihen, että kun me puhutaan näistä digitaalisista ratkaisuista, niin tänä päivänä every company is a software company. Eli tavallaan se voi myös, se ei kosketa tämä niin kuin tavallaan digitaalisten juttujen kokeilu ihan niin kuin liiketoimintamallimielessäkin, niin se ei kosketa pelkästään perinteisiä softayrityksiä, vaan itse asiassa
niin kuin perinteisillä muiden alojen yrityksillä onkin yllättäen aika paljon mahdollisuuksia niin kuin rakentaa omaa uutta bisnestä sitten digiratkaisuiden avulla, ja tavallaan tämä koskee kaikkia. Tämä on mielenkiintoista, jos palaa tuohon yhdistyskontekstiin, niin meillä on viime aikoina tullut Software Finlandin jäseniä, jotka eivät ole ohjelmista, sen takia mä en tykkää puhua ohjelmista alasta, koska he eivät ole ohjelmista alan yrityksiä. Lääkärikeskuksia esimerkiksi nyt vissiin parikin teollisuusyrityksiä ja niin poispäin, jotka menee softa bisnekseen. Ja me ollaan jopa nähty niin kuin mielenkiintoisia eksittejä, jossa niin kuin aivan muun alan yritys on kehittänyt omaan käyttöönsä softaa, ja jossain vaiheessa joku tajunnut, että hei, tällä voisi tehdä bisnestä. Ne on pyöräyttänyt sen softabisneksen erilleen. En tunne keissiä niin hyvin, että viittisin sanon nimellä, mutta tiedän paljonko saivat siitä rahaa. Ja saivat luultavasti softabisneksestä yhtä paljon rahaa kuin koko niin kuin bisneksen arvo oli ennen. Näin. Ja me puhuttiin niin kuin jossakin sivutoimipisteessä pyörinyt, josta niin kuin johto ei ollut ollenkaan tietoinen. Kun softapuolella niin kasvumahdollisuudet on aivan toista kuin ne on niin kuin fyysisessä maailmassa, jossa olet lukittu niihin sun toimipisteisiin ja kotimaan toimintaan, niin yhtäkkiä sulla on niin kuin tuhat kertaa suurempi markkina, niin ne valuaatiokertoimitkin on aika hurjia välillä. Juuri näin, ja just näähän on niin kuin, mun mielestä tämä on niin kuin aivan mahtava juttu, että ollaan niin kuin saatu Software Finlandiin näitä uusia jäseniä, koska se on niin selkeä trendi maailmassa, että tavallaan tämä niin kuin digitaalinen tekeminen on niin keskeisessä osassa kaikissa, että on jo pitkään puhuttu siitä, että nykyaikaiset autot, ne on tietokoneet, jotka kulkee neljällä pyörällä, meillä on pankkeja vaikka, jossa on enemmän niin kuin softakehittäjiä kuin perinteisissä softayrityksissä. Se on niin kuin tavallaan niin selkeä trendi, mutta sitten kuitenkin sen softan tekemisen näkökulmasta, niin siellä on tietyt ne samat lainalaisuudet ja ne asiat, mitä ollaan sitten pyritty niin kuin yhdistyksenä jeesaamaan jo pitkään, niin se on, nämä yritykset on silloin niiden samojen juttujen kanssa tekemisissä tulevaisuudessa. Puhutaan sitten avoin systeemistä. Nyt jonkun verran tunnen, mutta kerron nyt pääfaktat. Joo, eli tosiaan niin kuin tuossa pikkusen jo sivuttukin, niin tehdään näitä liiketoimintajärjestelmien kokonaisuuksia, lähtien niin kuin verkkopalveluista, verkkokaupoista ja sitten ihan siihen pisteeseen sen näiden ERPien ja muiden ratkaisuiden kautta, että asiakkaalle menee laskut niistä toimitetuista palveluista ja tuotteista ja asiakas myöskin ne tuotteet saa. Eli tavallaan tässä niin kuin liiketoimintajärjestelmien kerroksessahan on hirveästi erilaisia järjestelmänimikkeitä sinällään, että löytyy niin kuin CRM, löytyy niin kuin tavallaan tämmöinen vahva tuki siihen, että miten myydään digitaalisesti. Toisaalta niin se liittyy markkinointiin, toisaalta se liittyy ihan siihen, että miten lähetetään vaikka asiakkaalle tarjouksia, miten asioita yhdessä niin kuin asiakkaan kanssa sovitaan ja muokataan. Totta kai sitten perinteiset niin kuin varastonhallinnat, jos ollaan sellaisessa bisneksessä, missä niin kuin, myydään fyysisiä tuotteita ja varastoidaan niitä. Tai sitten voi olla myös niin kuin tavallaan tällaista palvelutekemisen ohjaamista siitä näkökulmasta, että jos sulla on henkilöiden aikaa, mitä sä myyt, niin tavallaan, että millä tavalla sitä pystytään sitten tosiaan edesauttaa. Ja sitten niin kuin sinne talouspään suuntaan mentäessä, kuten tosiaan äsken esimerkkien kautta kerroinkin, niin monissa tapauksissa integraatioiden kautta tai sitten järjestelmän puitteissa suoraan. Ja ehkä semmoinen, niin kuin, meillähän siis yrityksen historiaa, jos miettii, niin me ollaan aiemmin toimittu kahdella nimellä, eli WebWaysta me teki näitä verkkopalveluita ja Avoin Systems enemmän tätä niin kuin ERP-puolta, ja nyt sitten tässä brändi- ja nimimuutoksen yhteydessä koko yritys on nimeltään avoin.systems ja tehdään yhdessä näitä kokonaisratkaisuja tästä näkökulmasta, että sitä mitään tällaista niin kuin tietoa ei putoisi järjestelmien välisiin siiloihin. Ja nyt tällä hetkellä ollaan vahvasti painamassa meidän omien
tuotteistusten kanssa eteenpäin, eli toimialakohtaisia tuotteistuksia sitten nimenomaan tällaisen liiketoimintajärjestelmän puolelle. Mainitsinkin tuossa, että tukkukauppaa sitten niin kuin tekstiiliteollisuuteen tehty paljon asioita ja elintarviketeollisuuteen ja tämän tyyppisiä juttuja, mutta että suomalainen yritys ja Latviassa sitten myös vähän tota toimintoja ja niin kuin kovat kasvutavoitteet ja koitetaan saada tätä digiepistolaa avoimen lähdekoodin puitteissa niin vietyy mahdollisimman pitkälle. Anna vähän koko luokkaa ja muuta, missä tällä hetkellä mennään. Tällä hetkellä mennään semmoisessa 30 henkilössä ja tosiaan niin kuin sanottu, niin pyrkimys on kasvaa. Itse olen nyt reilun kuukauden tässä ollut toimarina, eli sinällään tuore tapaus. Mä itse tulin yhtiön mukaan hallitukseen tuossa keväällä ja sitten foundereiden kanssa yhdessä sovittiin, että hei, nyt olisi semmoinen paikka, Pekka, jossa sun asiantuntemusta kaivattaisiin ja jatketaan yhdessä siis koko tämän vanhan tiimin ja foundereiden kanssa yhdessä homman painamista eteenpäin. Ja yhtä lailla sitten hallitukseen tuli kovia softa-alan konkareita tässä keväällä mukaan, eli tavallaan tällaista tuotebisnesosaamista myöskin on niin kuin vahvasti talossa. Tuotteistaan niitä näiden avoimen lähdekoodin ratkaisujen päälle, niin kuin voisi sanoa next level ratkaisuja. Kyllä. Niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiinkin, niin samahan koskee niin kuin Microsoft-maailmaa ja muita, että sä voit ostaa jotain Microsoft-erppiä niin kuin joko sellaisenaan, tai sitten on näitä niin kuin toimialakohtaisia tuotteistuksia, jotka on sitten rakennettu sen päälle, niin ilmeisesti vähän samaa niin kuin mallia. Joo, periaatteessa. Sama perusperiaate, että tietysti meidän loppuasiakas, kun meiltä ostaa asioita, niin totta kai voidaan tehdä asiakaskohtaistakin kamaa, mutta että me tarjoillaan kokonaisratkaisu asiakkaalle ihan niin kuin hostauksineen niin sanotusti, eli privaatti pilvestä käsin tai sitten asiakkaan toivomasta lokaatiosta ja ehkä semmoinen niin kuin mistä itse tosiaan tykkään tässä tekemisessä on nimenomaan se, että tuossa yritysporukassa yhdistyy myös se, tavallaan just se, mitä tarvitaan sen kokonaisvaltaisen kokonaisuuden muodostamiseksi. Meillä on se design-puoli ja se niin kuin tavallaan se fronttitekeminen ja on sitten se backendi ja osaaminen siihen, että miten näitä niin kuin erppejä pyöritetään. Ja toisaalta mun mielestä se avoimen lähdekoodin pohja mahdollistaa sen, että pystytään tekemään ratkaisuja myös sinne PK-sektorille. Eli jos aikaisemmin on toiminut aika vahvasti itse niin kuin suuryritysten kanssa asiakasnäkökulmasta, niin pystytään aika laajasti palvelemaan sit tarpeita. Mennään sitten sun taustaa vielä. Sulla on ehkä voisi sanoa, että siinä suhteessa yksinkertainen tausta, että sulla on aika pitkä meteoriittiura aikaisemmin. Yksinkertainen mies ja yksinkertainen tausta. Kyllä joo, tosiaan aikoinaan olin Sininen Meteoriitti Oy:tä perustamassa. Silloin olin 23-vuotias, kun lähdettiin liikkeelle ja siinä sitten parikymmentä vuotta vierähti yllättävän nopeasti. Eli siitä voi laskea, että ikäkin on tullut vähän enemmän. Viimeiset 12 vuotta olin kyseisessä yrityksessä toimitusjohtajana ja sitten viimeiset 5 vuotta niin rakennettiin, niin kuin nimenomaan fokusoitiin sit kansainväliseen tuotebisnekseen. Eli meillä oli yhtiöt silloin, oli Kanadassa ja Australiassa ja tätä digitaalisen työskentelyn ratkaisua siellä rakennettiin. Ja sitten sieltä irtauduin ja pikku breikin jälkeen nyt sitten samoissa hommissa, että muutamassa yrityksessä on mukana, mutta nyt niin kuin täysfokus tässä avoin.systemsissä ja sen toimitusjohtajan roolissa sitten tekemässä asioita. Voisi pikkasen puhua sit valo intranetissa, koska se antaa niinku tavallaan kontekstia tälle, mitä me ollaan puhuttu, koska eikö siinä kysymys oli, jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin ei pitkästä tavarasta, vaan Microsoft-alustan päälle tehdystä tuotteistuksesta vai muistaakseni? Joo, kyllä, eli Microsoftin pilviratkaisuuden päälle tehdystä tuotteistuksesta ja aikoinaan puhuttiin tämmöisestä kuriositeetista tai hauskasta faktasta, että Microsoftin SharePoint oli maailman yleisin intranet-alusta, mutta siitä puuttuu vain intranet-ominaisuudet. Ja ne menee siihen silloin aikoinaan rakennettiin, että maailma on tietysti muuttunut paljon, mutta että periaate nyt sitten tähän nykytekemiseen tavallaan business-mallin mielessä ja tekemisen mielessä, niin on kyllä, siellä on samankaltaisuuksia. Et itse olen ottanut tietysti paljon oppeja just siitä, että mitä tehtiin ja millä tavalla tehtiin aikaisemmin, ja joissain asioissa onnistuttiin ja joissain asioissa mentiin satasella sementtiseinää päin, niin kuin on
aina kun jotain uutta tekee ja nyt niin kuin uskon, että siitä kokemuksesta pystyy ammentamaan, että saadaan toisaalta loppuasiakkaille ja toisaalta meidän omalle jengille niin kuin semmoista kiinnostavaa ja hyvää tapaa toimia. Musta on mielenkiintoista ajatella sille, että vaikka me useimmiten mielletään SharePointit tai Dynamicsit tai Odot tai näin poispäin, mielletään järjestelminä, niin tietyllä tavalla se on aika isokin alue, missä on näitä valointranetteja ja muita tämmöisiä, voisi sanoa, johdannaistuotteita. Me myöskin mielletään usein ohjelmistotuote niin kuin pitkästä tavarasta rakennetuksi. Mutta meillä on tosi suuri määrä yrityksiä, jotka rakentaa tämmöisiä, voisi sanoa, että johdannaistuotteita, jotka rakentuu jonkun kaupallisen tuotteen päälle. Ja sitten samaan aikaan voi ajatella, että SharePoint, että tällaista, vaikka me mielletään ne asiakkaina usein niin kuin tuotteiksi, ne on oikeasti enemmän platformeja, jotka ei välttämättä edes tarkoitettu niin kauhean suoraviivaisesti käyttöön otettavaksi niin kuin sellaisenaan. Joo, siis sehän on just näin, että ehkä se, mitä mä koen itse, että tässä avoimen lähdekoodin maailmassa, mikä antaa vähän enemmän vapausasteita, on se, että tietyllä tapaa tässä kaupallisesti lisenssoidun tuotteen päälle rakentaessa, niin se tuote elää sillä tavalla, kun sitten tämä taustalla oleva yritys päättää. Ja jos se on pilvipalveluratkaisu, niin kuin vaikka SharePoint tyypillisesti on, niin kuin, että se ostetaan Microsoftin pilvestä, niin tavallaan se kehityssuunta on sellainen, että pienenä yrityksenä mulle ei ole välttämättä sit mahdollista vaikuttaa siihen, kun taas sit nyt käyttäen sitä avoimen lähdekoodin pohjaa, niin mä pystyn hyödyntämään sitä ja kuitenkin niin kuin rakentamaan sen oman ratkaisun niin kuin haluamallani tavalla. Mm. Eli mun mielestä se niin kuin yrityksen näkövinkkelistä se antaa meille enemmän vapausasteita ja mulle henkilökohtaisesti niin tavallaan nyt siihen asiaan liittyen, mitä nyt ollaan tekemässä, niin tuntuu, että tässä on nimenomaan siihen tarkoitukseen oikea ratkaisu. Hypätään loppukohden vielä, voisi sanoa, olennaiseen, tärkeäseen kysymykseen erityisesti nuoremmalle yleisölle. Sä olit 23-vuotias, kun sä lähdit Sinistä Meteoriottia perustaa. Puhutaan hetkisin, miksi ylipäätänsä? Miten sä päädyit niin kuin siihen paikkaan, että sä olit liikkeelle, ennen kuin mä tuun jatkokysymykseen? Joo, no siis tietysti silloin, kun elettiin tätä, sanotaanko niin kuin vuosituhanteen vaihteen, semmoista tiettyä .NET-kupla-aikaa niin sanotusti, niin silloinhan ihmiset revittiin tekemään, jos vähänkin osasi koodata, niin revittiin duunia. Itse oli vielä opiskelemassa silloin samaan aikaan ja siinä ohessa sitten hyppäsin tekemään hommia ja parissa yrityksessä ehin ennen olla mukana ja olin niinku tekemässä tällaisia sisällönhallintajärjestelmiä, eli webikehitystä. Niin kuin kaikki, nimenomaan. Ja silloin niinku avautui mahdollisuus, eli kyllä mä tietyllä tapaa itse on niinku sanottu tuossa, niin aika utelias ollut erilaisiin teknologian mahdollisuuksiin. Siitä uteliaisuudesta sitten niinku löytyi tyyppejä, ketkä ajatteli samalla tavalla ja sitten lähdettiin niinku perustamaan yritystä. Et kyllä siinä oli paljon sattumaakin mukana. No jos sä olisit nyt vastaavassa tilanteessa ja puhuttiin tuossa ennen nauhoitusta, että tämä softamuutos, me ollaan eletty tämä niinku, iso niinku vaihe aika pitkälle. Itse mä oon aloittanut koodaamaan 9. luokalla työharjoittelussa asiakasprojektia softafirmassa ennen kuin MS-DOSia ja niin poispäin. Muistakin Proterin koneella Basicilla jollekin asiakkaalle joku härpätin tuli siinä koodattua. Eurokaan en saanut, mutta firma sai kyllä rahat. Se oli. Mikä olisi se, niin kun, mitä sä ajattelisit omille lapsille, jos sulla olisi mitä sanotaan tämmöistä vinkkejä, minkälaista, niin kuin, mistä opportunitya pitäisi nyt hakea? Joo, siis kyllä mä väittäisin edelleen, että ehkä se on nyt tämä, että kun itse on ajatellut asiaa, niin se jotenkin vaikuttaa siihen, mutta kyllä mä näkisin, että tämmöinen uteliaisuus erilaisiin juttuihin, niin se on kaiken keskiössä, koska asiat muuttuu, kehitys kehittyy ja
Olen tätä yrittänyt sanoa sekä pojalle että tyttärelle, eli tietysti Valmistuja e-business ry, nykyinen Software Finland, hetken päästä ainakin, kun menee PR-hossa läpi, niin siellähän meillä on esimerkiksi Mimmit koodaa -ohjelma, ja tavallaan mun mielestä tämä digiala on kiva siitä, että on oikeasti molemmille sukupuolille, tai kaikille sukupuolille, anteeksi. Ja niin kuin se, että jos tässä ympäristössä esimerkiksi pyörii ja on uteliaisuus ja kiinnostus niin kuin asioita kohtaan, niin varmasti löytyy tekemistä. Tosiaan ehdin tuossa pienen breikin pitää tässä yritysten välissä ja tehdä vähän niin kuin kaikennäköistä muuta hommaa siinä. Ja yksi semmoinen asia, minkä tiedän, että jaetaan mielenkiinnon aiheena, on se, että harjoittelin 3D-tulostuksia ja vähän opiskelin 3D-mallintamista. Ja nyt tehdään sitä esimerkiksi pojan kanssa niin kuin paraikaa. Poika tykkää piirrellä Nerf-aseita 3D-mallinnusohjelmalla. Ja tavallaan tämmöisiä niin kuin mielenkiintoisia juttuja, niin väittäisin, että näitä tulee niin kuin tulevaisuudessa tosi paljon, ja niin kuin se mielenkiinto niihin, jos on olemassa, niin kyllä sillä pääsee jo niin kuin pitkälle. Ja sitten toisaalta tietysti kyllä mä niin kuin sen varaan aika paljon niin kuin pistäisin. Ja jos ajattelet, että meidän aika on ollut enemmän sitä, että ihmiskäyttöliittymä, ihmistyöttä palvelee tietojärjestelmä, toimii interfeissinen reaalimaailman välillä, niin ehkä jos ajattelee näin päin, niin softaosaaminen on ehdottomasti tarpeellinen, mutta samaan aikaan myöskin se niin kuin fyysinen maailma. Nämä tulee niin kuin yhdistää. Siellä on se pilvi, joka mahdollistaa asioita. Siellä on se äly, joka tulee siihen nerfaseen ympärille. Mutta jos meillä aikaisemmin porukka jakautui joko insinööreihin tai softakehittäjiin, niin nyt sun pitäisi olla vähän niin kuin kumpaakin. Sitten vielä se kaupallinen osaaminen siihen päälle, että sä näet niitä mahdollisuuksia. Joo, siis varmaan niin kuin, tämmöiselle generalistiosaamiselle, totta kai niin kuin spesialisteille myös, mutta generalistista osaamista tuossa niin sanotusti tarvitaan. Ja toihan oli just se, mikä itse kiinnosti esimerkiksi 3D-tulostuksessa, on se, että sä yhdistät sen digimaailman ja sitten sen bittimaailman niin sanotusti. Ja kyllähän tavallaan tulevaisuudessa me puhutaan niin kuin metaversumeista, me puhutaan ihan jo tämän päivän ratkaisuissakin, kun itse tehdään sitä asiakaspalvelua, niin eihän se asiakaspalvelija ole välttämättä enää fyysinen asiakaspalvelija. Se saattaa olla digitaalinen asiakaspalvelija. Ja se on monesti paras ratkaisu, jos pitää tarjoilla 24/7 jotain palvelua asiakkaalle. Niin kyllä nämä maailmat yhdistyy. Growth hackingissä puhutaan teemuotoisesta osaamisesta. Eli sulla on kohtuullisen laaja, hyvä perusosaaminen. Et jos sun pitää tehdä Facebook-mainossa, saat tehdä sen. Niin kun, jos sun pitää koodata jotain, sä saat niin kun saada sen jonkunlaisella rautalankahäkkyrällä, mutta sitten sulla on se niin kuin syvä osaaminen. Ja musta ehkä, jos tätä äskeistä yrittää summata, niin osaamisena, niin se vanhan maailman, voisi sanoa, että mikä koulutus meillä on joskus yliopistossa annettu, niin on ollut sitä, että susta tulee spesialisti. Joo. Tai susta tulee generalisti. Mutta tänä päivänä sun pitäisi olla niin kuin syvä osaaja yhdessä alueessa, mutta sen lisäksi hallita nämä muut alueet, jossa haluat olla ketterästi. Joo. Mukana. Ehkä niitä syväosaamisen, ehkä tuosta voisi vielä vetää jonkun toisen kirjaimen, että niitä syväosaamisen alueitakin voisi olla sitten muutama. Mm. Et kuten sanottu, niin H-muotoinen osaaminen. Niin, uusia asioita tulee niin nopeasti, että voi olla, että itse asiassa sen kiinnostuksen kautta sitten oikeasti löytyy sit se toinen juttu jostain uudesta asiasta, mikä on tullut niin kuin mahdolliseksi, ja sinne sitten näitä tiettyjä niin kuin syväosaamisen pylväitä muodostuu sitten pitkässä juoksussa vähän enemmän. Tähän olisi hyvä lopettaa. Kiitos Pekka, mielenkiintoinen keskustelu. Mä opin ainakin paljon. Toivottavasti tekin opitte. Ja katsokaa linkit tässä mainittuihin muihin lähteisiin avoimen systeemin Pekan profiili. Sua voi seurata linkin, eikö niin? Joo, mielellään, ilman muuta. Ja Software Finlandia tai mikä urli sinne nyt sitten tuleekaan julkaisuvaiheessa, niin löytyy alta, ja ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Kiitos kun kuuntelit. Moi moi. Moi moi.